Hello, my name is Sol Valpio and I'm the other host of Break SM Party and we're gonna have a smash. Lot of surprises! Hyvää iltaa, tervetuloa tänne Suomen B-Boy-liiton podcastiin Break SM Pre-Podcast. Tässä on meillä Leo Rehunen. Hyvää iltaa Suomen B-Boy-kansa. Metsä Hiskihämäläinen, Breakin dokumentoija Suomessa. Ja nyt mennään katsomaan tänään, että mitä on tulossa 15.12. Gloriassa Breakin SM-finaaleissa. Gloria, Pien-Robertin katu 12, Helsinki. Olkaa siellä. Okei, Leo, mitäs tähän mennessä on tapahtunut tässä Breakin SM-organisaatiossa tänä vuonna? Tähän mennessä tapahtunutta on ollut 3 aluekarsintaa näitä kisoja varten. Tampereella, Helsingissä, Lappeenrannassa. Ja jokaisesta on päässyt 1 breikkari jatkoon avoimeisarjaa ja sitten 1 breikkari nuorten sarjaa. B-Boy KX, HC Messili Crew voitti Lappeenrannan karsinat. Kyllä. Kifle, Freedom Crew, toistuvat yllätykset voitti Tampereella. Tampereella. Ja Haiku Floor Filiasta, Helsingin karsintojen voittaja. Otetaanpa nyt vähän ja katsotaan, minkälaisia battleja siellä on ollut. Eli mennäänkö suoraan Lappeenrantaan? Maikeri vastaan KX. Mikko on pitkällä palettitaustalla tullut breikkitunneille vuosia sitten jo ja liittynyt HC-meissä eli Kreviin. Joni Koikkalainen on pitkän linjan breikkari. Pitkän. Yli 15 vuotta breikannut ja nyt se alkaa näkymään. Tampereella oli ihan mahtavan näköisessä paikassa järjestetty breikkiässä. Oli todella massiivisen näköinen kauppakeskus ja hemmetin iso lava. Siellä Cosmic Lizard Screw on ollut järjestämässä todella hyvää settiä. Viime vuonna siis meillä oli Olympia Breakdancen sarja. Se tietoinen vuosina syntyneet pystyi osallistumaan olympialaisten karsintoihin. Mutta tänä vuonna se on jätetty, tämä sarja on jätetty pois Breakin SM:stä. Ja täällä oli vastassa oli ilmeisesti Moonfreeze Krevin uusi jäsen. Korjatkaa, jos on väärässä. Timo. Ja hänellä oli aika kovat poverit. Joo, ollut siis niinku jo monta vuotta niin todella kovat no poverit ja kaikki voltit ja kaikki. Punamylly eli nutcrackeri! Säkeistä kiinni ja mylly pyörimään. Mennään seuraavaan, mennään Helsingin karsintaan tässä vähän pimeältä alussa. Ja täällä taas Tampereelle eli B-Boy Toast oli Haikoa vastaan finaalissa. Haiko on tällainen erittäin tunnistettava breikkari, jolla on oma tyyli, kyllä, iso mies. Sitä on monta vuotta fiilistellyt ja ihmetellyt, että sieltä tulee nyt se munamylly, minkä Toast äsken liekitti siellä karsinassa. Haiku sieltä valmistautuu ja suunnan vaihto peli. Oi, hieno. Kick up. Todella hieno. Kiitos. Olis kommenttia, että minkälainen fiilis on tulevista kisoista? Hyvä fiilis. Odotan innolla ja en oo sen enempää miettinyt edes asiaa. No niin, hieno. Sinne mennään niin kuin ennenkin, ei siinä mitään. Joo. Tuohan rutiinihomma. Onneksi olkoon karsiutumisesta ja nähdään sitten. Kiitos Helsingissä. Paljon. Eiks niin? Nähdään Helsingissä. Hyvä. Moi. Ja sitten meillä on täällä näin niin esittelyssä vähän tuomareita. Viime vuoden kaksinkertainen mestari. Kyllä, naisten sarjasta ja kreveistä. Ramona. Hän oli tuolla Battle of the Yearissa. Kyllä. Ja Ramona pääsi Battle of the Yearin naisten sarjan finaaliin asti ja sai kakkospokaalin. Jos siellä jonkinnäköisiä pokaleja jaettiin, mutta siis tämähän on aivan järkyttävän kova suoritus. Uskomattoman kova suoritus. Toinen tuomari, mikä meille tulee on Ukrainasta, B-Boy Den. Roughneck Attack. Mikäs se on suomeksi? Karhean niskan hyökkäys. Denillä on erittäin omalaatuisia footwork-hommia. Ja hän on valmistautunut battleen. Toivottavasti on valmistanut myös tuomarointia ja workshopin pitämiseen, jota on perjantai-iltana. Perjantai-iltana itse asiassa taisi olla meidän 3. tuomarin workshop myös, joka on Bruce Wayne. Keskittämään musiikaalisuus. Niin, olin sanomassa, että on muuten niin kuin käsittämätön äijä kaikin puolin. Kyllä. Todella taitava kaveri. Ja tuollaista niin kuin todella hienoa karakteria.
tässä Just Jamista vähän matskua. Sieltä poveria ja erilaisia sweepejä ja maailmanluokan breakereja. Kyllä. Ja ollut silverbackeissa kaikissa isoissa kisoissa. Kyllä. Ja pakko nostaa hattua aina kaikille b-boille, jotka vetää tuolla tyylillä, mutta lasit pysyy päässä. Ne ei lähde mihinkään. Tässä tulee seuraavaksi kuuluu se drilli. Sieltä bräm. Oi. Oh, Edspin drilleissä on kyllä se, että sen voi tehdä tyylikkäästi tai ei tyylikkäästi. Koobra käsi käy. Ketäs meillä on tänä vuonna hostaamassa? Kaksi MC:tä. On ulkomailta tuotu MC ja kotimainen MC. Ja tänä vuonna ne on Komar Venäjältä, Top 9 Grevistä ja sitten Sol Valpio eli Ossi Jyväskylästä. Toistavat yllätykset bändistä. Ihan mahtavaa. Kova duo. Ketäs meillä on DJ:nä? Puolasta löytyy Flash One. 3 kappaletta tulee Suomesta. Tuho Juho, Rancid Rockers. Sitten on toinen todella pitkä linja tekijä, legendamies jo eläessään, Mista Tips. Mies, joka omistaa kaikki maailman levyt. Ja sitten nuori pyssy, tuleva breikkiskenen DJ-tähti, Misas Lappeenrannasta. Ansainnut paikkansa tänä vuonna. Hieno. Finaaleissa ja siis on kyllä tehnyt ihan uskomattomat määrät duunia tämän paikan eteen. Ihan mahtavaa. Soittanut Lappeenrannassakin kaikki pikkujamit. No niin, meillä on Ilari Niskanen täällä puhelimen päässä. Ilari, sä oot järjestämässä tänä vuonna Breiki-SM ja... Loistavat kekkerit ja niistä on tulossa vähän uusettu line-uppe ja koitetaan saada sitä ehkä vähän rytmitykseltään semmoinen tanssia ystävällisempi tapahtuma. Ja hienoa. Tulkaahan kattoo, ettekä sitten ideoita tanssikaan ja pyörikää naamalla ne mahdollisimman kovaa, että saadaan sinne energia pystyyn. Pitääkö paikkaansa, että elämä on ihmisen parasta aikaa? No ihan varmasti. Ja sitten kun miettii kuinka monta rinnakkaistodellisuutta siellä on, missä on varmasti täällä huimempiakin Breikin SM:itä niin tulossa ja menossa tällä hetkellä. Ja Elmeri Santala siis, eli B-Boy Sharp tuolta Joensuun B-Boysista. Ootteko Joensuun B-Boysin kanssa tulossa Breiki-SM:iin 15.12. Gloriaan? Totta kai me ollaan tulossa. Tänä vuonna niin Krevi Battlessä ei ole showcasea, eli osallistuu, niin pääsee battleämään viime minuutin battle ja sitten niistä parhaat pääsee jatkoon. Millä mielellä tästä näin muutoksesta? Viime vuonnahan me ei tosissaan osallistuttu, että me ei päästy kyllä. Ei ole sitä koettukaan, että tää on meille tuttu konsepti, tää sopii meille hyvin. Mitäs muuten kuuluu? Mitäs elämä muuten kuuluu? Hyvä kuuluu, kiitos kysymästä. Kyllä, on Kuopissa kova breikkiskene. On kyllä kova. Että onko tää mahdollista, että Helsingin ulkopuolella on jotain breikkiskeneä? On, todellakin on. Meidän järkätä Kuopiin jo yhden karsinnan. Kuopiossa voisi olla karsinnat, ihan niin kuin Kuopiossa olisi joskus ollut jotkut breikkikisat. No Kuopiossa on kyllä saattanut joskus olla joskus kovatkin breikki. Leo, mihin aikaan nämä Breiki-SM-finaalit alkaa? Breiki-SM-finaalit alkaa kello 11 nuorten workshopilla, kestää noin tunnin verran. Sitten 12 aikaa avataan ovet, otetaan porukka sisään, ilmoittaudutaan. Sitten käydään niitä karsintoja ja välissä on ringittelyä. Noin kello 20 aikaa niin tapahtuma on tullut päätökseen. Hello, my name is Sol Valpio and I'm the other host of Break SM Party and we're gonna have a smash. Lot of surprises! Ah!